Danielin kirja, kappale seitsemän. Elsassarin, Paapelin kuninkaan, ensimmäisenä hallitusvuotena Daniel näki unen, päänsä näyn, vuoteessansa. Sitten hän kirjoitti tämän unen. Kertomuksen alku on tämä. Daniel lausui ja sanoi: Minä näin yöllä näyssäni ja katso taivaan neljä tuulta kuohutti suurta merta. Ja merestä nousi neljä suurta petoa, kukin erilainen kuin toinen. Ensimmäinen oli kuin leijona, mutta sillä oli kotkan siivet. Minun sitä katsellessani reväistiin siltä siivet ja se nostettiin maasta pystyyn ja asetettiin kahdelle jalalle niin kuin ihminen. Ja sille annettiin ihmisen sydän. Ja katso, oli toinen peto, joka oli karhun näköinen. Sen nostettiin toiselle kyljellensä, ja sillä oli suussa kolme kylkiluuta hammasten välissä. Ja sille sanottiin näin, nouse, ja syö paljon lihaa. Tämän jälkeen minä näin. Ja katso, oli taas toinen peto, pantterin kaltainen, ja sen selässä, oli neljä linnun siipeä. Sillä pedolla oli neljä päätä ja sille annettiin valta. Sen jälkeen minä näin yöllisessä näyssäni ja katso, oli neljäs peto, kauhea, hirmuinen ja ylenväkevä. Sillä oli suuret rautaiset hampaat ja se söi ja murskasi ja tallasi tähteet jalkoihinsa. Se oli erilainen kuin kaikki edelliset pedot ja sillä oli kymmenen sarvea. Minä tarkkasin sarvea ja katso, eräs muu pieni sarvi puhkesi niiden välistä ja kolme edellisistä sarvista reväistiin pois sen edestä. Ja katso, sillä sarvella oli silmät kuin ihmisen silmät ja suu, joka herjäten puhui. Minun sitä katsellessani Valtaistuimet asetettiin, ja vanha ikäinen istuutui. Hänen vaatteensa olivat valkiat kuin lumi, ja hänen päänsä hiukset kuin puhdas villa. Hänen valtaistuimensa oli tulen liekkejä, ja sen pyörät olivat palavaa tulta. Tulivirta vuoti, se kävi ulos hänestä. Tuhannen tuhatta palveli häntä, ja kymmenen tuhatta kertaa kymmenen tuhatta seisoi hänen edessänsä. Oikeus istui tuomiolle ja kirjat avattiin. Minä katselin ja silloin niiden herjaavien sanojen tähden, joita sarvi puhui, minun katsellessani peto tapettiin ja sen ruumis hävitettiin ja heitettiin tuleen palamaan. Ja muiltakin peroilta otettiin valta pois. Niiden elämän pituus oli määrätty aikaa ja hetkeä myöten. Minä näin yöllisessä näyssä ja katso, taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen ja hän saapui vanhaikäisen tykö ja hänet saatettiin tämän eteen. Ja hänelle annettiin valta, kunnia ja valtakunta ja kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on ian kaikkine valta joka ei lakkaa ja hänen valtakuntansa on valtakunta joka ei häviä Minä Daniel tunsin henkeni tulevan murheelliseksi ruumiissani ja minun näkemäni näyt peljättivät minua Minä lähestyin yhtä siellä seisovista ja pyysin häneltä varmaa tietoa kaikista näistä asioista niin hän vastasi minulle ja ilmoitti minulle niiden selityksen. Nuo suuret pedot, joita on neljä, ovat neljä kuningasta, jotka nousevat maasta. Mutta korkeimman pyhät saavat valtakunnan ja omistavat valtakunnan ian kaikkisesti, ian kaikkisesta ian kaikkiseen. Sen jälkeen minä tahdoin saada varmuuden neljännestä pedosta, joka oli erilainen kuin kaikki muut ja ylen hermuinen, jolla oli rautaiset hampaat ja vaskiset kynnet, joka söi ja murskasi ja tallasi tähteet jalkoihinsa. Sekä pedon pään kymmenestä sarvesta, ynnää siitä sarvesta, joka puhkesi ja jonka edestä kolme putosi, jolla sarvella oli silmät ja herjauksia puhuva suu, ja joka näytti suuremmalta kuin ne muut. Se sarvi, jonka minä näin sotivan pyhiä vastaan, ja voittavan heidät siihen asti, kunnes vanhaikäinen tuli, ja oikeus annettiin korkeimman pyhille, ja aika joutui, ja pyhät saivat omaksensa valtakunnan. Hän vastasi näin. Neljäs peto on neljäs valtakunta, joka syntyy maan päälle, erilainen kuin kaikki muut valtakunnat. Se syö kaiken maan, ja tallaa ja murskaa sen ja ne kymmenen sarvea ovat kymmenen kuningasta, jotka nousevat siitä valtakunnasta. Ja heidän jälkeensä nousee eräs muu, ja hän on erilainen kuin edelliset, ja hän kukistaa kolme kuningasta. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan, ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi, ja kahdeksi ajaksi, ja puoleksi ajaksi. Sitten oikeus istuu tuomiolle ja hänen valtaansa otetaan pois ja hävitetään ja tuhotaan loppuun asti. Ja valtakunta ja valta ja valtakuntien voima kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on ihan iankaikkinen valtakunta ja kaikki vallat palvelevat häntä ja ovat hänelle alamaiset. Tähän loppuu kertomus. Minua Daniel ja peljättivät minun ajatukseni suuresti, ja minun kasvani kalpenivat, ja minä kätkin asian sydämeeni. Kappale kahdeksan. Kuningas Pelsassarin kolmantena hallitusvuotena näin minä, Daniel, näyn. Sen jälkeen, kuin minulla jo ennen oli ollut näky. Kun minä näyssä katselin, Havaitsin minä olevani Suusannin linnassa, Eilamin maakunnassa. Ja kun minä näyssä katselin, oli minä uulai joen rannalla. Minä nostin silmäni ja katsoin. Ja katso, oinas seisoi päin jokia, ja sillä oli kaksi sarvea. Ja sarvet olivat korkeat, ja toinen oli toista korkeampi. Ja korkeampi puhkesi esiin myöhemmin. Minä näin oinaan puskevan länteen, pohjoiseen ja etelään päin, eikä yksikään eläin kestänyt sen edessä, eikä kukaan voinut pelastaa sen vallasta. Se teki, mitä tahtoi, ja se tuli suureksi. Sitten minä tarkkasin, ja katso, tuli kauris päivän laskun puolelta, kulki koko maan ylitse, eikä maata koskettanut. Ja kaurilla oli keskellä otsaa uhkia sarvi. Ja se tuli aivan sen kaksisarvisen oinaan luokse, jonka minä olin nähnyt seisovan päin jokea. Ja karkasi sen kimppuun vihansa väessä. Ja minä näin se käyvän kiinni oinaaseen ja kiukuissaan puskevan oinasta ja murskaavan sen molemmat sarvet. Eikä oinaalla ollut voimaa kestää sen edessä, vaan kauris heitti sen maahan ja tallasi sitä, eikä ollut ketään, joka olisi voinut pelastaa oinaan sen vallasta. Ja kauris tuli ylen suureksi, mutta kun se oli väkevimmillään, särkyi suuri sarvi, ja sen sijalle kasvoi neljä uhkeata sarvea, taivaan neljää tulta kohti. Ja yhdestä niistä uhkesi esiin sarvi, alussa vähäpätöinen. Se kasvoi suuresti etelään päin ja itään päin ja ihanaa maahan päin. Ja se kasvoi taivaan sotajoukkoon asti ja pudotti maahan osan siitä sotajoukosta ja tähdistä ja tallasi niitä. Hän ylpeili sotajoukon ruhtinastakin vastaan, ja tältä otettiin pois joka jokapäiväinen uhri, ja hänen pyhäkkönsä paikka kukistettiin. Myös sata joukko joka päiväisen uhrin lisäksi annettiin rikollisesti alttiiksi tuholle. Se sarvi heitti totuuden maahan. Ja mitä se teki? Siinä se menestyi. Sitten minä kuulin yhden pyhän puhuvan. Ja toinen pyhä sanoi sille, joka puhui. Kuinka pitkää aikaa tarkoittaa näky päiväisestä uhrista ja kauhistavasta rikoksesta, pyhäkön ja sotajoukon alttiiksi antamisesta tallattavaksi. Ja hän sanoi minulle: 2300 iltaa ja aamua, sitten pyhäkö asetetaan jälleen oikeuteensa. Kun minä, Daniel, olin nähnyt tämän näyn ja koetin sitä ymmärtää, niin katso, minun edessäni seisoi miehenmuotoinen olento, ja minä kuulin ihmisen äänen, Uulain keskeltä, ja se huusi ja sanoi: Gabriel, selitä tälle, se näkyy! Silloin hän tuli aivan lähelle sitä paikkaa, jossa minä seisoin, ja hänen tullessaansa minut valtasi pelko, ja minä lankesin kasvoilleni. Ja hän sanoi minulle: Tarkkaa ihmislapsi, sillä näkyy tarkoittaa lopun aikaa. Ja kun hän puhui minulle, olin minä horroksissa kasvot maata vasten, mutta hän tarttui minuun ja nosti minut seisomaan. Sitten hän sanoi, katso, minä ilmoitan sinulle, mitä on tapahtuva viimeisenä vihan aikana, sillä lopun aikaa tämä tarkoittaa. kaksi Kaksisarvinen oinas, jonka sinä näit, on... Median ja Persian kuninkaat, ja Kauris on Jaavanin kuningas, ja Suuri Sarvi, joka sillä oli keskellä otsaa, on ensimmäinen kuningas. Ja että se särkyi ja neljä nousi sen sijalle, se on, neljä valtakuntaa nousee siitä kansasta, ei kuitenkaan niin väkevää kuin hän. Ja heidän valtaansa lopulla, kun luopiot, ovat täyttäneet syntiensä mitan, nousee kuningas, kasvolta röyhkeä ja juonissa taitava. Ja väkevä on hänen voimansa, vaikka ei tosin hänen omasta voimastaan. Ja ihmeellisen paljon hän saa aikaan hävitystä. Ja hän menestyy siinä, mitä hän tekee, ja hän tuottaa turmion väkeville ja pyhien kansalle. Ja hänen oveluutensa tähden onnistuu petos hänen kädessään. Hän hautoo suuria sydämessään ja keskellä rauhaa hän tuottaa turmion monille. Ruhtinaste ruhtinastakin vastaan hän nousee, mutta ilman ihmiskättä hänet muserretaan. Ja näky illoista ja aamuista, josta oli puhe, on tosi. Mutta sinä lukit sen näky, sillä se tarkoittaa kaukaista aikaa ja minä Daniel oli raukia ja sairasti jonkin aikaa. Sitten minä nousin ja toimitin palvelusta kuninkaan tykönä. Ja minä olin hämmästyksissäni näyn tähden, enkä sitä ymmärtänyt. Kappale 9 Darjaveksen, Ahasvedoksen pojan, ensimmäisenä hallitusvuotena, hänen joka oli medialaista sukua ja oli tullut kaldealaisten valtakunnan kuninkaaksi. Hänen ensimmäisenä hallitusvuotenaan minä Daniel, kirjoituksista, huomasin vuosien luvun, josta Herran sana oli tullut profeetta Jeremialle, että Jerusalem oli oleva raunioina seitsemänkymmentä vuotta. Ja minä käänsin kasvoni Herran Jumalan puoleen hartaassa rukouksessa ja anomisessa paastossa, säkissä ja tuhassa. Minä rukoilin Herraa, Jumalaani, tunnusti ja sanoin. Oi Herra, sinä suuri ja peljättävä Jumala, joka pidät liiton ja säilytät laupeuden niille, jotka sinua rakastavat ja noudattavat sinun käskyjäsi. Me olemme syntiä tehneet, olemme väärin tehneet, olleet jumalattomat ja uppiniskaiset. Me olemme poikenneet pois sinun käskyistäsi ja oikeuksistasi, emmekä ole kuulleet sinun palvelijoitasi profeettoja, jotka puhuivat sinun nimessäsi kuninkaillemme, ruhtinaillemme ja isillemme ja kaikelle maan kansalle. Sinun Herra on vannuskaus, mutta meidän on häpeä, niin kuin se on tänä päivänä Juudan miesten, ja Jerusalemin asukasten ja koko Israelin, läheisten ja kaukaisten kaikissa maissa, joihin sinä olet heidät karkoittanut heidän uskottomuutensa tähden, jota he ovat sinulle osoittaneet. Herra, meidän on häpeä, meidän kuninkaittemme, ruhtinaittemme ja isiämme, koska me olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Herran, meidän Jumalamme on armo ja anteeksi antamus, sillä me olemme olleet hänelle uppiniskaiset. Me emme ole kuulleet Herran, meidän Jumalan ääntä, emmekä vaeltaneet hänen laissansa, jonka hän asetti meidän eteemme palvelijaisen profeettain kautta. Vaan koko Israel rikkoi sinun lakisi ja poikkesi pois, eikä kuullut sinun ääntäsi. Ja niin vuodatettiin meidän päällemme se kirous ja vala, joka on kirjoitettu Mooseksen Jumalan palvelijan laissa, sillä me olimme tehneet syntiä häntä vastaan. Ja hän toteutti sanansa, jonka hän on puhunut meitä ja meidän tuomareitamme vastaan, jotka meitä tuomitsivat, ja antoi meidän päällemme tulla niin suuren onnettomuuden, ettei sen kaltaista ole tapahtunut koko taivaan alla, kuin Jerusalemissa tapahtui niin kuin on kirjoitettu Mooseksen laissa, niin tuli kaikki tämä onnettomuus meidän päällemme. Mutta me emme koettaneet lepyttää Herraa, meidän Jumalaamme, niin että olisimme kääntyneet pois synneistämme ja ottaneet vaarin sinun totuudestasi. Sen tähden Herra valvoi ja antoi tämän onnettomuuden tulla meidän päällemme. Sillä Herra, meidän Jumalamme on vannuskas kaikissa töissänsä jotka hän tekee, mutta me emme ole kuulleet hänen ääntänsä. Ja nyt, Herra, meidän Jumalamme, joka toit kansasi poisekutti maasta väkevällä kädellä ja teit itsellesi nimen, niin kuin se vielä tänä päivänä on. Me olemme syntiä tehneet ja olleet jumalattomat. Herra, kaiken vanhuskautesi tähden, kääntykö sinun vihasi ja kiivastuksesi pois sinun kaupungistasi Jerusalemista, sinun pyhästä vuodestasi, sillä meidän syntiemme tähden ja meidän isäimme pahojen tekojen tähden on Jerusalem ja sinun kansasi tullut kaikkien häväistäväksi, jotka meidän ympärillämme ovat. Ja nyt meidän Jumalamme kuule palvelijasi rukous ja hänen anomisensa, ja valista kasvosi pyhäkkösi ylitse, joka on hautiona Herran tähden. Minun Jumalani, kallista korvasi ja kuule, avaa silmäsi ja katso meidän hävitystämme ja sitä kaupunkia, joka on otettu sinun nimisi. Sillä me annamme rukouksemme langeta sinun etesi, emme omaa vannuskauteemme, vaan sinun suureen armoosi luottaen. Herra, kuule. Herra, anna anteeksi. Herra, huomaa ja tee tekosi itsesi tähden. Älä viivyttele minun Jumalani, sillä sinun kaupunkisi ja sinun kansasi ovat sinun nimisi otetut. Ja vielä minä puhuin ja rukoilin ja tunnustin syntini ja kansani Israelin synnit. Ja annoin rukoukseni langeta Herran, Jumalani eteen, minun Jumalani pyhän vuoren puolesta. Ja kun minä vielä puhuin rukouksessa, tuli se mies, Gabriel, jonka minä olin nähnyt ennen näyssä, kiirusti kiitäen minun tyköni ehtoa uhrin aikana. Ja hän opetti minua, puhui minulle ja sanoi, Daniel, nyt minä olen lähtenyt neuvomaan sinua ymmärrykseen. Kun sinä aloit rukoilla, lähti liikkeelle sana, ja minä olen tullut sitä ilmoittamaan, sillä sinä olet otollinen. Käsitä siis se sana ja ymmärrä näky. Seitsemänkymmentä viikkoa on säädetty sinun kansallesi ja pyhälle kaupungillesi. Silloin luopumus päättyy ja synti sinätillä lukitaan ja pahat teot sovitetaan. Ja ihan kaikki ne vanhuskaus tuodaan ja näky ja profeetta sinetillä vahvistetaan ja kaikkein pyhi voidellaan ja tiedä ja käsitä. Siitä ajasta, jolloin tuli se sana, että Jerusalem on jälleen rakennettava, voideltuun ruhtinaaseen asti on kuluva seitsemän vuosi viikkoa ja 62 vuosi viikkoa, niin se jälleen rakennetaan toreineensa ja vallihautoineensa, mutta keskellä ahtaita aikoja. Ja 62 vuosiviikon mentyä tuhotaan voideltu, eikä häneltä jää ketään. Ja kaupungin ja pyhäkön hävittää hyökkäävä ruhtinaan väki, mutta hän itse saa loppuunsa tulvassa. Ja loppuun asti on oleva sota. Hävitys on säädetty. Ja hän tekee liiton raskaaksi monille yhden vuosiviikon ajaksi. Ja puoleksi vuosiviikoksi hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin, ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Tämä loppuu vasta, kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse.